ikävästi näyttää nyt silleen, että tuulee liikaa. Eli ei pysty menemään ulos juoksemaan. Onneksi meillä on juoksumatto. Hyvää päivää, tervetuloa juoksumattojen ihmeellisen maailmaan, tai tällä kertaa tämän yhden juoksumaton ihmeellisen maailmaan, koska tähän me puhutaan tämmöisestä Fitnordin Sprint 500 juoksumatosta. Tämä on ollut mulla testissä jonkun aikaa, aika kauan aikaa, ja käydään vähän läpi, että minkälainen matto tämä oikein on. Tai oikeastaan ennen kuin ruvetaan käymään läpi, että minkälainen juoksumatto tämä on, niin tämä tuli mulle testiin aika kauan aikaa sitten. Tämä on sellainen huoltovapaa matto, eli sä vaan otat tämän maton käyttöön ja sitten sun ei tarvitse rasvella tai muuta ja saat keskittyä ihan siihen juoksemiseen. Joka sopii ihan hyvin, koska mua ei kiinnosta oikeastaan, että mitä juoksumattoa pitää huoltaa tai muuta. Ne on aika kalliita investointeja, jos päättää hankkia juoksumaton, niin tällainen, mille ei tarvitse tehdä mitään, sopii tämmöiselle semilaiskalle juoksijalle. Katsotaan vähän nopeasti, että mitä tästä matosta löytyy. Kun me puhutaan juoksumatosta, niin ensimmäisenä tulee mieleen tämä koko. Juoksumatot on aika isoja. Onneksi tämän mallin ja nykyään varmaan aika monenkin mallin pystyy varastoimaan tällä tavalla pystyyn. Eli sen ei tarvi olla koko ajan auki, vaan sä aukaset sen sitten kun saat käyttämään ja muuten se on näin pystyssä. Mulla se on ollut tavallaan sitten se seinän vieressä. Ja sitten kun matto alkaa käyttämään, niin takaa löytyy vippu, josta saa maton laskeutumaan. Eli tällä tapaa. Matto itsessään on aika raskas. Tämä koko setti painaa varmaan 150 kiloa palttiarallaan, niin nyt muista tarkkaan. Ja toi matto-osakin painaa aika paljon, koska se on tukeva, niin se painaa. Ja kun se laskeutuu noin, niin sit kannattaa aina huolehtia, että sinne alle ei jää mitään. Varsinkin nämä lapsiperheessä niin on ihan kiva, että se ei pääsisi itsessään laskeutumaan, niin sen takia mä oon säilyttänyt sitä seinää vasten, että vahingossakaan kun lapsi ei mene sörkkimään sitä ja se pääsisi laskeutumaan kenenkään päälle. Ja koska mä oon säilyttänyt että seinää vasten, niin seinä on ottanut sitten vähän osumaa, mutta kaikesta joutuu maksaa hinta. Sitten katsotaan vähän, että minkälainen tämä matto on. Eli matosta löytyy nopeusnäyttö, sitten aika, tuolta on kulmaa, maton kulma. Maton kulman kanssa kannattaa olla tarkkana, että onko siinä astetta vai prosentteina se kulma. Netin kautta kannattaa perehtyä aiheeseen enemmän, tämä on se tärkeä asia. Sitten kalorit, matka, syke, en ole koskaan yhdistänyt tähän sykevyötä. Täältä voit sitten valita näppäimistä ton kulman. Tässä sulla on erilaisia ohjelmia ja sitten tuosta maton vauhtia saa laitettua. Eli aika hyvin noi perustoiminnot löytyy suoraan tästä kosketusnäytöstä. Jos haluat säätää maton kulmaa tai vauhtia tarkemmin, niin kahvasta löytyy sitten myös napit molemmilta puolilta, mistä voit sitten säätää helposti, jos on tarvetta. Täältä alhaalta niin voit täältä säätää ja matto käyntiin, matto pysähdys. Ja sitten toki löytyy tämä turvavekotin, että matto pysähtyy automaattisesti, jos satut tipahtamaan matolta. Tästä yläpuolelta löytyy sitten pieni taso, johon mahtuu no ehkä iPadia tai sitten puhelinta, josta voisi sitten katsoa tai pitää puhelinta tuossa juoksun aikana. Jos haluat aikamatkata, niin tuohon mahtuu myös sitten SD-kortti ja tuohon USB-ia. Sitten voit kuunnella hienosti musiikkia tuosta noin. En tajua, miksi kukaan tekisi niin, kun voit kuunnella puhelimen kautta Bluetoothilla tai muuten, mutta jos sulla musiikkia on SD-kortilla, niin nyt sillä on käyttöä sitten vihdoin viimein. Pistetään sitten seuraavaksi matto päälle. Tosta. Matto laskee. Sitten lähtee liikkumaan tuolla tavalla.
Tuosta voit sitten säätää vauhdiksi vaikka 9 kilometriä tunnissa ja sitten matto rupeaa menemään vähän nopeampaa. Haluat vaihtaa kulmaa, tuosta 15 rupeaa tapahtuu jotain. Näet kuinka alkaa sitten matto pikkuhiljaa nousemaan ja menee eteenpäin. Jos olet kiinnittänyt tämän turvajutun ittees, niin kun nykäset irti, niin koko vehje sammuu ja tällä tavalla. Sitten jos haluat juosta esimerkiksi, mitä me tuosta pistetään, puoli tuntia ja tai sitten joku pari kilsaa ja joku kaloritavoite, niin se onnistuu myös tuosta noin. Vaihtoehtoisesti täältä valitset sitten jonkun ohjelman, jolloin matto muuttaa maton nopeutta ja kulmaa tarpeen mukaan. Ja ei muuta kuin vamos. Onko tämä matto hyvä? Mä oon käyttänyt tätä satunnaiseen juoksemiseen. Olisin mä juoksussut 500 kilometriä, 750 ehkä. Milloin mä oon juossut? Silloin jos on pitänyt hoitaa lapsia, on ollut tämmöinen vahtivuoro tai sitten on ollut tosi huono sää. Ne on oikeastaan ollut ne käyttötarkoitukset, milloin mä oon tätä mattoa käyttänyt. Useamman muun ajan, niin sitten mä oon kuitenkin juossut ulkona, vaikka on ollut vähän huonompi sää, koska maton juokseminen sisällä on aika tylsää. Mitä sä täytyy ottaa huomioon, jos sä hankit tällaisen maton? Niin vaikka tämä menee pieneen tilaan, niin tämä olohuone ei välttämättä ole se paikka, missä sä haluat säilyttää tämä matto. Koska sitten aina kun sä alat käyttämään tämä mattoa, niin sitten pitää siirrellä huonekaluja ja kaikkea säätöä. Ja sitten jos se on tässä samassa tilassa, missä muutkin ihmiset on, niin ei se oikein kätevää. Kerrostalossa niin onhan tämä aika äänekäs ratkaisu, mutta ei oikeastaan muuttoa valittanut, jos mä oon juossut iltaisin. Että se on kuitenkin aika tasainen se ääni, niin ehkä on saanut nukuttua tai sitten kukaan on vaan viittinyt valittaa. Mitä ongelmia tästä tulee, niin tämä on aika korkea. Sanoisin mä 20-30 senttiä. Ja huonekorkeus nyt tässä on ihan normaali, joten tuntuu, että on aika korkealla juoksee. Ja sitten tuntuu jotenkin, että salilla kun juoksee, niin sitä tilaa on enemmän, niin se ei sillä tavalla ahista, mutta kun sisällä juokset, niin sitten tuntuu, että vähän kaikki kaatuu päälle. Että se vaatii ehkä sen oman tilan, mihin saa sitten paremman ilmanvaihdon. Vaikka tästäkin löytyy ikkuna takaa ja ovi, minkä saa auki, niin tuntuu, että ei kuitenkaan riitä se happi. Että aika nopeasti tulee sitten lämmin. Etkä se vaatisi niinku erillisen tilan, missä on sitten vähän viileämpää. Tai se auttaa ainakin asiaa. Sitten mä suosittelen myös, että ajan kuluksi, niin jos sä juokset vaan matolla, siinä ei ympärillä tapahdu mitään, niin sitten kannattaa kuunnella jotain tai katsoa TVtä. Ja jos saat TVn silmien korkeudet, ettei tarvitse katsoa ne koko ajan alaspäin, niin se on myös plussa. Tässä on toi teline, mihin sä saat kiinni esimerkiksi iPadin tai jonkun muun, mutta sitten kun sä jotenkin joudut katsomaan tosi alaspäin, kun juokset, niin ei se oikein toimi. Toimituksesta, niin tämä laatikkopaino, no just sen 150 kiloa jotain, joten tarvii niin porukkaa, että saat sen sisälle, on sutkot iso. Toki kun saat ovesta sisälle, niin sit pystyt liikuttelemaan, kun tässä on nämä pyörät kuitenkin alla. Mattoosa on valmiina, mutta sun pitää sitten koota noin sutkot yksinkertainen. Jos olet saanut IKEA-laatikoston koottua, niin tämäkin onnistuu. Se tietysti täytyy sitten muistaa, kun sä siirtelet tätä, niin aina siirret tästä mattoosasta, koska nämä on sitten tällaisia, että tuosta kun alat väätämään, niin se ei välttämättä kestä sitten pidemmän aikaa. Sitten siihen suureen kysymykseen, että kannattaako tällaista mattoa hankkia, josta sä maksat kuitenkin vähän päälle 2 000. Niin jos nyt mä ajattelen tähän mun oman arkeen, että tämä matto on tässä olohuoneessa, niin ei se vaan nyt oikein toimi. Sitten jos on enemmän sillä, että sä et vaan oikeasti pääse lenkille tai olosuhteet on muuten huonommat, niin sitten se toki mahdollistaa sen, että sä voit juosta kotona ja sillain, mutta tai sitten näin esimerkiksi korona-aikana, kun salit on kiinni, talvella kovat pakkaset ja muut, niin sitten se on kätevä, että sä pystyt kotona juoksemaan. On se nyt tyhjää parempi. Se, miten paljon sun pää kestää sitä, että sä juokset sisällä näin niin kotona ahtaisessa tilassa verrattuna siihen, että sä juokset ulkona pakkasessa vähän lyhyempää lenkkiä, niin se nyt on tietysti jokaisen henkilökohtainen asia. Mutta jos on sellaiset olosuhteet, että sä pystyt säilyttämään tätä mattoa jossain ilman, että perheellä tai naapureilla menee hermot,
Ja sitten talvisin tykkää, että mieluummin juosta salilla ja, tai tykkää tästä nousta mäkeä tai muuta, niin sitten on tosi hyvä vaihtoehto. Hinta, no onhan se nyt vähän kallis, mutta pidemmällä aikavälillä, jos otat kuukausijäsenyyden salille, maksat 100 siitä kuussa ja käyt siellä satunnaisesti ja sitten tulee vähän tyhjiä kuukausia, niin kuin se homma toimii, niin kyllähän tämä nyt maksaa itsensä takaisin. Se vaan vaatii, että sulla on tila, missä sä voit säilyttää tätä ilman, että tulee sanomista. Mulle tulee hieman sanomista, siksi tämä ei oikein toimi. Matto on itsessään toiminut ihan hyvin, ei mitään valittamista, no joitakin turhia ominaisuuksia, mitä mä en ole koskaan käyttänyt, mä oon vain juossut tällä. En ole käyttänyt mitään muuta ohjelmia. Siihen käyttötarkoitukseen tämä on mennyt hyvin. Maton pinta-ala on mun mielestä sopiva. Et ei ole liian semmoinen pieni, mitä pelkäät, että sä astut tänne sivulle tai loppuu kesken. Toki nyt sitten, jos ajatus lähtee harhailemaan, niin kuin yleensäkin mattojuoksussa, niin sitten sä voit ajautua tuonne maton perälle, niin, mutta ei se nyt ole mikään ongelma. Jos nyt jotain negatiivista, tämä on musta matto. Tämä kerää pölyä, se pöly nyt näkyy, mä koitin vähän putsata tietysti tätä videota varten, mutta se vaatii kyllä sitä pyyhkimistä sitten. Toi näyttöosa, niin se naarmuuntuu sutkot helposti, eli vaan jollain pehmeällä kankalla kannattaa pyyhkiä. Jotkut ei ole pyyhkinyt, niin siihen tuli pari pientä naarmua, tai muuten jos siihen osuu jotain, niin sitten se vähän naarmuuntuu. Matosta irtoaa vähän sellaista kumiroskaa, ja sitten toki jos sä käytät samoja kenkiä kuin millä sä oksit ulkona, niin sit sitä roskaa tulee tonne maton taakse, mutta sitten vaan pyyhkäset pois kotius. Et kyllä, jos sulla on tarvetta ja kiinnostusta matolle, niin tää on mun mielestä yksi hyvä vaihtoehto. Matot yleensä maksaa aika paljon ja tässä mattomittakaavassa, niin tää on mun mielestä ihan laadukas. Ei mulla mitään valittamista tästä matosta. Sitten on tietysti mattoja, jotka maksaa 2-3 kertaa enemmän. Ehkä ne on vähän laadukkaampia tai niissä on jotain ominaisuuksia, mutta se nyt on kuitenkin vain juoksemista varten, niin ehkä tämä on sitten parempi ostos kuin semmoinen pari kertaa kalliimpi matto. Mä laitan tuonne videon tietokenttään sitten linkit, että mistä sä voit katsoa tarkemmin tämän maton teknisiä yksityiskohtia ja mistä voit sitten hommata, jos satut tästä matosta nyt sitten kiinnostumaan. Ja kuten muutkin testissä olevat jutut, niin tämä matto lähtee nyt sitten takaisin. Jos herää jotakin kysymyksiä tästä matosta, niin pistä kommenttikenttään viestiä. Mä en tiedä juurikaan näistä juoksumatoista. Toiset on varmaan parempia vastailemaan, mutta vastaan jos pystyn. Ja jos mä en pysty, niin toivottavasti joku, joka tietää paremmin enemmän sitten matoista, niin kommentoi. Mutta tää oli tämmönen video ja ei muuta kuin mattojuoksemiseen ja nähdään seuraavassa videossa. Se on morjens.